Morjesta vaan kaikille, mun nimi on Rike ja olin tossa just 3 päivää tuolla Kuusaalla vähän ottamassa selvää asioista, mutta en tiedä sainko selvää asioista, mutta sen ainakin sain, että krapulahan sieltä tuli kaupan päälle ja silloin kun on krapula, niin kaipaa vähän semmoista rasvasta ruokaa, niin tossa aika lähellä on tosiaan tämmönen uusi mesta kuin City Center King, mikä kävi jo sieltä kebun testaas, mut nyt kävin hakemaan mulle ja tyttöystävälle pizzat. Niin nyt testataan, että minkälaista pizzaa. Ja tossa on tosiaan hampurilaishaaste. Jos syöt, no siitä voitte itse lukea. Aika kova, en varmaan kyllä pysty. Täytyisi ehkä joskus kokeilla. Mut tosiaan tää on tossa ihan Kouvolan keskustassa City Teboililla. Sieltä saa myös edullista auton huoltoa. Mut joo, koska mi on tunnetusti bemarimies henkeä ja vereen, niin mi otin bemaripizzan, mut katsotaan mitä löytyy tuolta. Siinä on tyttöystävän pizza, juustopizza. Ja siinä on mun pizza, eli BMW. Mitäs tässä nyt olikaan? BMW, kinkku, salami, kebab, pekoni, aurajuusto. Mä en ole mikään hirveä aurajuuston ystävä, että saa nyt nähdä, mutta kyllä se noihin pizzoihin sopii yleensä ihan ok, mutta en ole mikään semmoinen, että ostaisin pipareita ja dippailisi niitä aurajuustoja. Olisin silleen, että en tykkää sinänsä aurajuustosta, paitsi jos jossain pizzoisi. Jees, mutta sehän selviää, että onko nämä oikeasti hyviä nämä pizzat niin maistamalla. Tosta voi taas sitten joskus kaiholla, kun on oikein kova nälkä, niin katsella, että aina sitä on tullut joskus syötyä tosi hyvännäköistä settiä, mutta mie en ole mikään hirveä pizza-ihminen, mutta hyvältähän tää näyttää. Sinänsä ei siinä on minkäännäköistä ongelmaa. Mutta aletaan syömään. Kaikesta huolimatta, että mie on saanut siitä paljon postia, että ihmiset ei halua katsoa, kun mä syön, niin mä silti nyt tässä vähän kuvaan itseäni. Joo. Tai voitais itse asiassa kyllä. Tai mä otan tästä ensireaktion. Yhden on tuo pekoni. Kyllä pekoni, mie en oo sinänsä mikään hirveä niinku pekoni ihminen. Mie aika harvoin itse kotona valmistan pekonia, mutta tässä se toimii. Hyvä ohut pohjus, oli vähän kerrettävää. Täällä on tosiaan kaikki pizzat automerkkien mukaan. Unelma maistuisiko sulle? Joo, tommosta. Mie jatkan nyt tässä syöntiä. Annan sitten pientä mietelmää, mutta erittäin maistuva, eikä toi aurajuusto häirinnä tässä ollenkaan, että tosi jees. Katsotaan kohta. Pizzassa loppusuora häämöttää. Täytyy sanoa, että me on enemmän kebab-miehiä pizzaa, no silloin tällöin on ihan jees.
ihan niin kuin yhteisenä huomiona tyttöystävän kanssa, niin annetaan kyllä erityismaininta, että pohja on erittäin maukas se just. Just semmoinen ohut niin kuin kuuluukin, että se on jees. Tää on erittäin hyvä pizza. Mitäs siitä nyt turhaa niin kuin... luonnetta on. Tässä on tosiaan 4 erilaista lihaa, eikä toi aurajuustokaa liikaa hallitse siinä. Että kaikki balansoituu yhteen. On kyllä suolainen, kun tässä on pekonia ja kebabia ja näin päin pois, että maistuu kyllä niin sanotusti toi juomapuoli, mutta nyt mennään alkoholittomalle. Joo, siellä Suomen liput liehuu. Alkoholittomalla linjalla. Mutta mitäs mä nyt voisin sanoa? Erittäin hyvä meininki, tosi siisti paikka, ihan viimeisen päälle henkilökunta. Hyvät ruuat. Tosiaan sen kebabin söin. Semmoinen perushyvä mättökebab. Eihän siinä mitään. Ja tosiaan hintatasoa näette tosta, että tää pizza PMP oli 12 euroa ja toi toinen oli 11 euroa toi juustopizza. Että se on sitä perushintatasoa tänä päivänä. Kyllä, mutta semmonen paikka, jos olette menossa Kouvolan läpi vaikka tai jotain tämmöstä. Tai tehkää nyt mitä teette. Mut eksitte tähän. Huudelle, niin kannattaa testata. Vaikka mä en paljon pekonia syö, mulla tulee aina semmonen välillä semmonen hirveä himo. Ja sulla on reissussa, niin hotellin aamupala vaan on pekonia, niin mä saan sitä siellä ja muna kokkeliin ja näin pois päin. No niin, mutta tää ei nyt etene eteen eikä taakse tää arvostelu. Mä päätän tän arvostelun nyt sanomalla, että tää on 4/5 pizzaa ja suosittelen lämpimästi. Mut me palataan taas. Kiitos kaikille katsojille ja se on moro.